Moi, olen Antti Kivelä Asuntomyyjät Komista. Tervetuloa tänne suosittuun Kauklahteen tutustumaan uuden karhean ja ainutlaatuisen kotiin. Lähdetäänpä tutustumaan alueeseen ja asuntoon tarkemmin. Alueena Passinkylä on Kauklahden helmi. Kauniille mäelle rakennettu luonnonmukainen asuinalue, josta lähtevät upeat ulkoilureitit metsineen, kallioineen ja lampineen. Kauklahdesta löydät kaikki peruspalvelut, kuten päiväkodit, koulut, kaupat ja ravintolat. Kodin hulppea huonekorkeus yhdistettynä tilavaan parveen tekee asunnosta uniikin. Ekologinen maalämpö yhdistettynä vesikiertoiseen lattialämmitykseen on miellyttävä jaloille ja helpottaa sisustamista, kun pattereita ei ole. Ilmalämpöpumpulla pidät kodin sisätilat sopivan asteisina kovimmillakin helteillä. Taloyhtiön tilaavat pyyki- ja kerhotilat auttavat arjen sujumista. Katutason iso pyörävarasto pitää pyöräsi siistinä ja turvassa läpi vuoden. Kotiin saapuessasi parkkeerat auton kätevästi omalle autopaikalle. Jos heräsi kysymyksiä tai kun haluat katsomaan asuntoa, ole yhteydessä. Nähdään esittelyssä.